No quito el metro y yo. Just kun teki jotain hyödyllistä, niin sitten heitetään niinku kirves takaa laivaan. On vaan taas kivaa. Minä en heitä mitään paskia, mitä tällä kertaa se niinku sekään. Mikä oli tuo? Suicide. Mene mukaan. Ota perään. Siinä vaiheessa kun huomattaa, että... tuo ei oo! Tuo ei oo! Sillä ei tuntunut olevan kilpeä. Eikä ystäviä. What? Mitä? Ai saatana! Marra! Fuck! No! Tactical retreat! Tactical retreat! Mulla on yksi. Perään! Tossa on. Mä tulin tältä bunkkerin kautta sinne. Ja sulla kun ei oo bändeit? Ei, mulla on yksi healthi. Ei ne enää oo siellä. On varmasti. Ei nyt. Tuolla on jotta. Ei ne sinua jahta. Ne lähti jo eteenpä, mene. Niin, mene, mene. You can't lose anything. There's nothing at all. Pikku piruut. Milloin tullut? Nytkö tullut se paavu? Jokas en mä saa. Nesse! Fucking pussy. Ei ole! Oho. Mitäs se siellä juu? Rat is my... It's your... Rat is my life. Pa! Run away! Run away! Run away! Me puolet piiloo, puolet piiloo. Shhh! I hear something. Siellä on jos ussari. Siellä on koko tiivi, koko tiivi. Listi yksin. Great tactician. Rat is not a tactician. Rat is a liar. Rat is a survivor. Sehän rimmas. Rat is a liar. Ai satra! Pitkään kesti. Ja insta. Mutta... Voit sä tehdä reijän tuohon.
vahvistamaton seinä, mikä osaa niiden pommien! Nyt meni hermot. Vitsi, hei. Tuolla on yksi ja tuossa on toi. Ups! Niitä oli vielä yksi jäljellä! Miksi sä heidit granaatilla minun? Mä luulin, että tuli se viimeinen viholla. Että se missioni onnistuu. Hei, täällä pizzatreija pyörii tää tämmönen. Täällä pöydän. Vits, mikä? Tuo Matti kattoo, täällä on tämmönen niinku levy pyörii täällä pöydällä, niin pizza. Pizza spinner? Ei, kun pizza juttu. Tuossa. Mamma mia. Tää on kyllä savisturi. That explains, kun mä mietin, että kuka tekee pizza ja tekee tuossa. Vittu ne olat! Huomenna mit... Tässä mikä se ei... MSK. Ai piss! Vittu! Tuolta kiertää. Mikey! Are you okay? Here, take this. Oi! What a save! Securing the biohazard container. Intervene immediately. Se on jakkari täällä ylhäällä, eli se on turmattu. Se hyppäs. Op 4, last operator standing. Not lucky, se. Is it so bad? Break their will to survive. What the fuck, Masa? Mitä? What the fuck?